Suomalaisen rockin pitkäaikainen suunnannäyttäjä on poissa. Popedasta tunnettu Pauli Pate Mustajärvi on kuollut 69 vuoden iässä. Uutinen kerrottiin hänen virallisella sosiaalisen median tilillään. Mustajärvi oli mukana perustamassa Popedaa ja toimi yhtyeen keulahahmona lähes 5 vuosikymmenen ajan. Hän esiintyi bändin solistina aina viime vuosiin saakka ja oli keskeinen voima yhtyeen pitkässä ja menestyksekkäässä urassa. Vuosikymmenten aikana Popeda kiersi Suomea ristiin rastiin, esiintyen luukmattomilla lavoilla eri puolilla maata. Mustajärvi tunnettiin enärisestä ja karismaattisesta esiintymistyylistään, joka teki jokaisesta keikasta ainutlaatuisen kokemuksen yleisölle. Hän kuvaili itseään mieluummin esiintyjäksi kuin muusikoksi ja painotti lavalla olemisen merkitystä. Hänen mukaansa esiintyminen oli kokonaisuus, jossa asenne ja läsnäolo olivat kaiken ytimessä. Mustajärven vaikutus suomalaiseen rockmusiikkiin on merkittävä, ja hänen jättämänsä perintö elää edelleen musiikin ja muistojen kautta. Lähetä osanottosi ja ajatuksesi hänen perheelleen kommentteihin ja tilaa kanavamme, jos haluat seurata lisää musiikkiin ja kulttuuriin liittyviä uutisia.